Punaisen aitan seinään ilta-aurinko varjon loi. IVMS Ilmari Oy. Ilmanvaihto ilman muuta kunto. Ilmari puhelimessa. Tervehdys Ilmari. Se on jääkäriprikaatin esikunnasta Päivä. Me saatiin sotilaskodista sellainen viesti, että siellä ei ravintolasalissa ilma kierrä kunnolla. Ja kuulemma ovetkaan ei taho oikein aueta. Miten me saatais nyt kiireen vilikkaan se IV-mies Ilmari tänne säätämään tuota ilmanvaihtoa ja saadaan paikan kuntoon? No olen kyllä justiinsa tässä Sodankylän keskustan liikenneympyrässä. Meidän pyörätään siihen suuntaan, että tulee sinne oitse. Hyvä homma. Kuitti. Kaipaus seuranaan, metsän sylissä käki kukkui, ons ikävää rinnastaan. Kotikylästä. Kylläpä vahimaisen. Jaha. Joo. Ja. Ylös ja alas. Eikä ikinä kova. On se nyt saakeli kumma, kun tämä ei muutu. Meillä jos kerran pitää, sitten viisa. Ei perkele tätä ramppaasta. Nyt lähti tämä mitään. Perkele tätäkin paskaa, saatana! Tonne mitään. Se ei tonnin mitään. Se ei tonnin mitään. IVMS Ilmari Oy. Ilmanvaihto ilman muuta kunto. Ilmari puhelimessa. Ai Neville, hätä? Hotellissa? Mien kokkaan sinne? Tahtoi vaan sinne elämään